morjesta vaan kaikille. Ja tota, nyt mä teen sitten toisen osan näitä FIFA 18 Player Ratings -reaktioita. Elikkä mähän olin tehnyt tästä ensimmäisen osan pari päivää sitten. Ja siinähän mä reagoin niinku sijoituksiin 161 ja siihen IE:n tekemään ratings-videoon. Joten jos te ette ole nähnyt sitä, niin muistakaa käydä katsomassa. Mä jätän linkin tonne videon tietoihin. Mutta joo, tänään mä siis reagoin sitten ihan 61. Tai siis sitä mukaan, mitä tulee nyt, kun mä tätä just nyt kuvaan, niin ei ole vielä tullut kuin sieltä 60-41. Elikkä älkää sitten ihmetelkö, jos mun niinku paita vaihtuu tai tää valotus vähän vaihtuu tai mun hiuksien asento vähän muuttuu. Esimerkiksi nyt just tulin suihkusta. Mutta joo, katsotaan nyt sitten sieltä 41-60 ja mä en oota ainakaan täältä mitään. No okei, heti tuli kova upgrade. David Luiz, 86-tasonen. Se oli viime fas. Se oli joko 83 tai 84, en muista. Varmaan 84. Nyt se on 86. Tosin statseissa ei nyt mitään merkittävää muutosta en ainakaan huomaa. Ehkä defending on vähän korkeampi. Shootingkin on ehkä vähän korkeampi, en tiedä. En muista Luizin statsia ulkoa. Siellä 59 Sergio Busquets ja kuten sanottu, aika hirveän näköiset statsit. Mutta tätä nyt osas odottaa. 40 pace, 59 shooting, 79 passing. Se toi on niinku rikos Busquetsia kohtaa. Miten vitussa sillä on vaan 79 passing? Rating on ihan oikein. Mut niinku statsit ei todellakaan. Okei, defending ja physical menee. Dribblingkin ehkä joo. Mut sitten toi passing on ihan hirveä. Okei, se Busquets on ihan sairaan hidas pelaaja oikeeskielämässä. Pacekin menee jo okei, ehkä shooting. Mut toi passing. Sitten mennään siellä 58. Siellä on James Rodriguez. Se on saanut yhden downgradea 86. No joo, ihan periaatteessa ihan ansaattu downgrade. Ei nyt kumminkaan mikään kovin paha downgrade. Ja edelleen todella, todella hyvä näköinen kortti. Varmaan Bundesliigan paras cami. Sitten Toby Alderweireld siellä 57. Ihan ok näköinen kortti. Toi peski vähän hämää, ei toi 66 on niin paha edes. Varmasti yksi parhaita pakkeja käyttää Premier Leagueasta. Sitten siellä 56 Karim Benzema. 86 tasonee, pysynyt samassa vai oliko se viime fas 87, en muista. Mun mielestä Morata oli viime kauden parempi, mutta ei Benzema nyt huonokaan ollut. Että oli se varsinkin kovissa paikoissa todella world class. Mulla vaan nyt on ehkä eniten mielessä nyt just toi Real Madrid vastaan Valencia-peli, missä Benzema oli aika huvittavan huono. Sen takia mulla tulee nyt koko ajan mieleen, että Benzema pitäisi olla joku 84, mutta ei, kyllä se on ihan world class pelaaja. Sitten siellä on 55, Cesc Fabregas, aika paskan näköinen kortti tääkin, tosin passing on todella hyvä, mutta muuten ei niin erikoinen. Sitten siellä on 54, Isco, saanut muutaman ratingin upgradein, se on nyt 86, täysin ansaittu. Mä ehkä itse pistäisin 87, 88, yksi maailman parhaita keskenttäpelaajia. Jos Thiago on 88, niin mun puolesta Iskokin voisi olla 88. Hirveesti monesta Real Madrid-pelaajasta mä en kumminkaan tykkää, mutta Isko on yksi niistä, josta mä todellakin pidän. Varsinkin, koska sen koiran nimi on Messi. Sitten siellä 53 on Harry Kane, 86-tasonen. Mä en nyt tiedä, kuinka monta kautta sitä on pidetty One Season Wonderina. Ei kyllä enää voi pitää. Et täysin ansaittu 86-rating-kortti. Siellä 52 Alexandro. Toi on muuta aika kova upgrade. Mä en itse ehkä pitäisi Alexandroa parempana kuin Jordi Alba, mutta se oli viime kaudella kyllä parempi kuin Jordi Alba. Joten joo, 86 on ihan hyvä, mutta mä sit toivon, että Marcelo on 87, koska on Marcelo nyt parempi kuin Alexandro. Siellä 51 on Philip Coutinho. Tää on vähän ärsyttävä nähdä tää Liverpoolin logo tässä, mutta on ollut huhuja jotain, että mä en tiedä, onks totta, mä oon nähnyt vaan niinku jostain troll-footballista tän, mut siis niinku, että Coutinho olisi kieltäytynyt pelaamasta Champerissa, että se voi sitten talvella, niinku tammikuussa tulla Barsaa. En tiedä, onks tää totta, sanokaa mulle, onks tää totta. Sitten se on 50, Ratchet N'Golan. Ihan huikea kortti, melkein jo nyt kaikki statsit yli 80, silloin vaan muutama statsi alle. Ihan huikea kortti vaan ihan FIFAn alusta lähtien. Siellä 49 Dries Mertens. Ai että toi kortti on muuten hyvän näköinen.
86 rating, ja nyt se ei ole laidalla, vaan se on just siellä, missä sen kuuluu olla, eli kärjessä. Ja siis ihan huikeet statsit, ja sitten kun se saa spesiaalikortteja, niin toi tulee tappava kortti. Sitten siellä 48 Romelu Lukaku, 86 rating. En mä ois siitäkään niinku... Mun mielestä ehkä 86 on parempi, mut siis ei sekään niin vääryys olisi ollut, mutta... Ehkä sen pitää nyt yksi kausi vielä todistaa niinku tšämppärissä ennen kuin se saa sen niin korkean ratingin. Sitten Thomas Müller, tämä on jo nähnytkin. Sitten siellä on 46, Samir Handanovic. Ja toi kortti ei ole muuttunut oikeastaan ollenkaan. Se oli viime vasta todella hyvä, ehkä mun lemppari veska Serie A:sta. Sitten siellä on 45, Andres Iniesta. Kyllä sen ymmärtää, siis se ei ole enää sama taso. Toki statsit ei niinku... Niin pahasti on huonontunut. Et edelleen 90 dribbling, 87 passing. Basic ei laskenut ainakaan paljon. Se on aika ikävä nähdä, että Iniesta droppaa, mutta kyllä se on oikeasti ihan oikeasti elämässä alkanut droppaamaan ihan selvästi. Ja Rakitic tuleekin sitten siellä 87. No sen kortti ei ole nyt hirveämmin edes muuttunut, joten siitä nyt ei tarvii hirveämmin puhua. Sitten siellä 43 David Silva, ja toika kortti ei ole muuttunut juuri yhtään. Mua vaan harmittaa, että tossa sen kortissa ei oo sitä, se ei oo kalju. Sitten siellä 42 on Gerard Piqué. Gerard Piqué, niin senkä kortti ei oo muuttunut ihan hyvää. Piqueesta on kyllä tullut tän kesän aikana aikamoinen meemi. Että, joo. Siellä 41 on Marek Hamsik. Niinku joo, ei tästäkään mitään pahaa sanottavaa. Ansaittu upgrade ja kuinkas vanhakin. Sekin alkaa olla aika vanha, että sekin saa nyt niinku... Mitä enemmän tulee ikään, niin sitä paremmaksi se rating vaan menee. Okei, no niin, ja nyt EA on julkaissut kaikki FIFA-ratingit. Mä nyt en pari päivää kerännyt reagoimaan näihin ratingeihin, joten nyt multa on mennyt ohi sieltä 40 niin kuin ensimmäiseen, joten nyt mä pääsen reagoimaan niihin kaikkiin nyt niin kuin kerralla tämän videon loppuun. Mut joo, mehän käytiin just läpi äsken, niin nää sieltä 60-41, joten sitten siirrytään vaan sijoihin 40-31, ja näitä mä en ole vielä nähnyt. Siellä 40 on Christian Eriksen, 87 tasonen. Ja tämähän on aika hyvä upgrade, että se oli viime faseksi ollut 84 tasonen. Mulla on muuten sanottu tosi paljon, että niinku, miten mä voin muistaa kaikkia ratingeja. No mä en vaan oikeesti muista. Siitä on pari kuukautta, kun mä oon viimeksi pelannut FIFA 17, niin mä en vaan oikeesti pysty muistamaan kaikkia ratingeja. Mutta mun muistaakseni Eriksen oli 85, se oli 85. Ja tässä on saanut kahden upgradein, mun mielestä ansaittu. Mä en tiedä, onko sulla statsit hirveämmin noussu, ei näyttäis, en oo ihan varma. Sitten siellä on 39 Arturo Vidal, ton mä oon jo nähnyt siitä IEN trailerista. Sitten siellä on 38 Marcelo, 87 tasonen, ja se on korkein tasonen laitapakki. Ja mun mielestä se on täysin ansaittua, koska Marcelo on ollut viime aikoina todella hyvä. Sitten siellä on 37 Edison Cavani. Edelleen 87 tasoinen. Itse asiassa oliko se viime fas 86? Mä en muista, mutta se on ollut aika usein 87. Mä en muista, oliko se viime fas 86 vai 87, mutta joka tapauksessa... Mä en tiedä, se voisi periaatteessa olla 88 sen viime kauden perusteella, mutta totta kai Ligue 1 on aika heikko tasoinen liiga verrattuna muihin Euroopan top 5 liigoihin. Sitten siellä on 36 Paul Pogba, ja Pogba on saanut downgradein. Se on saanut myös tatseihinkin näköjään vähän downgradeja, jos en ihan väärässä ole. Mutta edelleen vien tähän skillit, hyvät statsit kumminkin, ihan allround pelaaja, mutta vähän hei huonomman näköinen kortti kumminkin kuin mikä sillä oli viime FIFassa. God damn, 87 Kante. No, mun mielestä täysin ansattu, koska mä itse pistäisin niinku Kanteen ihan Team of the Yearikin tänä vuonna. Kun katsoo noita statseja, niin eihän tuolla on noussut mikään statsi. Vai onks Kanteen noussut mikään statsi? Niinku oikeesti. Tuo näyttää ihan täsmälleen samalta kuin sen. Nyt mun on oikeesti pakko katsoa. Se on yhden noussut pace, sama shooting, plus 2 dribbling, sama defending, sama physical ja sama passing. Ja sitten ratingi noussut 4. Okei. Sitten siellä 34 Marco Verratti. Mä oon edelleen todella tympiintynyt siitä, että me ei saatu Verrattia Barsaa, ja Barsa menetti sitten
Neymarin PSG, mutta ei voi mitään. Se on pysynyt 87, eikö se ollut viimeis 87? Kyllä se oli 87. Sitten siellä on 33, Jerome Boateng, ja se on dropannut taas yhdellä. On kärsinyt ehkä vähän loukkaantumisista, ja mun mielestä ehkä Hummels on ollut ehkä parempi Bayernissa, mut kyllä Boateng on silti mun mielestä maailmanluokan toppari. Siellä 32 on Mesut Özil, 88. Mun mielestä ihan hyvä, että niinku yhdellä dropannu. 88 on ihan hyvä, mut saa nähdä nyt, jos Özilin pitäis kyllä nostaa vähän peliä, koska se ei ole ollut kovin hyvä ainakaan alkukaudella, ettei se droppaa takas sinne 87. Sitten Jan Oblak, 88. Yksi maailman parhaita veskareita mun mielestä ehdottomasti. Nähtiin viime kaudella esim. Jämppärissä, se oli aivan uskomattoman hyvä. Mut saa nähdä, onko se Fifassa hyvä. Se oli viime Fifassakin todella hyvä kortti, mut siis niinku statsien perusteella, mut ei se kyllä in-gameissa kovin hyvä ollut. Sitten mennään tähän top 30, aletaan pääsee mielenkiintoisiin sijoituksiin. Sieltä tulee ekana Ibrahimovic, 88. Ouch! Ouch, toi on niin tuskallisen näköinen kortti. Sillä oli 90 tasoinen kortti viime Fifassa. Miinus 2 rating. Millä perusteella IE? Tää on taas tätä IE:n vitun ikärasismia. Sitten tulee taas päinvastoin aivan uskomattoman näköinen kortti, nimittäin Pierre-Emerick Aubameyang. Okei, nyt kun mä katson tarkemmin, niin ehkä statsit aika samat kuin viime Fifassa, mutta 88 rating. Ja nyt kun miettii, niin ehkä se olisi parempi, että esim. Just Aubameyangilla olisi pienempi rating. Nyt se on vaan harvinaisempi saada pakoista, koska sillä on korkea rating, vaikka statsit ei ole muuttunut se edellisestä kortista. Sitten Hugo Lloris, 88 rating. Aika samanlainen kuin viime Fifassa. Ei oikein muutoksia. Sitten Diego Godin, 88. Se ei ole myöskään muuttunut. Sitten siellä 26, Mats Hummels. Kyllä toi Hummels niinku on sopeutunut todella hyvin Bayerniin Dortmundista, mikä nyt ei ole sinänsä tietenkään hirveä yllätys, koska molemmat on saksalaisia joukkueita. Sitten Thiago Silva, 88 tasoinen. Toi on yhdellä niin on downgradeattu, mutta edelleen kyllä todella solidin näköinen kortti. Ja ehdottomasti jos mä tuun Ranskan liigatiimejä tekemään, niin mä saatan Silvaa siinä käyttää. Siellä 24, Arjen Robben. 88. Saanut yhden upgradein viime Fifasta. Viime Fifassa oli 87, jos en ihan väärin muista. En oo ihan varma. Mun muistaakseni se oli 87 tasoinen kortti. Mutta viime kausi oli taas vaihteeksi Robbenilta todella hyvä. Silloin kun Robben säilyi ehjänä, niin silloin se kyllä pelaa sitten myös sen mukaisesti. Ja ehdottomasti ansaittu kortti. Sitten siellä 23. Leonardo Bonucci. 88 tasoinen Milan kortti. On kyllä ollut pitkä aika siitä, että AC Milanissa on ollut noin korkeatasoinen pelaaja. Et se viimeisin taitaa olla Ibra, ja siitäkin on kyllä aikaa. Että kyllä tää on harvinaista herkkua Milan-faneille. Kyllä Bonucci on osoittanut Juventuksessa ja Italian maajoukkueessa, että se on ehdottomasti yksi maailman parhaita pakkeja. Ja mä ehkä jopa pistäisin Bonuccin Team of the Yearin, sen tai Chiellinin siihen Ramosin vierelle. Siellä 22 on Thiago, ja Kuten on sanonut tästä ratingista, mä oon todella iloinen. Mä näin jo siinä IE:n videossa tän. Sitten siellä 21 on Dybala. Nyt mä sanoin sen oikein. Mä olisin ehkä itse antanut 87 sille. Mutta siellä 20-11. Siellä 20 on Antoine Griezmann. 88 ei muutosta viime vuoden FIFA-korttia. Siellä 19 Thibaut Courtois. Ei muutosta korttia tietenkään, että 89 on niin korkea tasoinen, että sitä on paha lähteä upgradeaamaan, ja silti sillä kortua oli viime kausi niin hyvä, että niin kuin ei sitä voi downgradeata, niin 89 se kuuluukin pysyä. Sitten siellä 18 Sergio Aguero, sekin pitää oman ratinginsä 89, ja se on Agueroilla aika hyvä ratingi. Ehkä mä itse, jos lähtisin ränkkään, niin mä ehkä pitäisin sen 88, mutta 89 on ihan jees. Sitten siellä 17 Gareth Bale, kärsinyt tosi paljon loukkaantumisista, ja sen takia 89 tasoinen kortti. Kyllähän Bale aina parhaimmillaan yksi maailman parhaita pelaajia ehdottomasti. Sitten siellä 16 Giorgio Chiellini, 89 tasoinen kortti, tämä jo näinkin. Sitten Kevin De Bruyne siellä 15, 89 tasoinen kortti myös. Toi on yhden upgrade, jos en ihan väärässä ole.
että sillä oli viime vuosi 88, mutta kyllä De Bruyne on ehdottomasti yksi Premier Leaguean parhaita keskentäpelaajia, ellei jopa koko Premier Leaguean paras keskentäpelaaja. Sitten siellä on 14, Alexis Sanchez, 89 tasoinen, että tällä paikkaa vähän mielenkiintoinen, että LM, no toisaalta Wengerin tämän kauden taktiikat on ollut kyllä tosi omituisia, että sen takia se varmaan on vasen laita. Sitten siellä 13 on Gianluigi Buffon, 89 tasoinen kortti. Ja vaikka nyt Ibra downgradeattiin, niin sentään vähän ikää kunnioitetaan, kun Buffonille annettiin upgrade. Ja mun mielestä Buffon oli viime kaudella maailman paras maalivahti, mun mielestä parempi kuin Neuer viime kaudella. Sitten siellä 12 Luka Modric. Tämän pitäisi olla 90. Mun mielestä Modricin kortin pitäisi olla 90. Mä en näe Kroosia täällä vielä. Siellä 11 on De Gea, mikä meinaa, että Kroos on 90, mutta niin pitäisi olla kyllä Luka Modricin. Siellä 11 on David De Gea, jälleen kerran 90 tasoinen. Mun mielestä ihan huikea veska Fifassa, niin kuin todellinen luottoveska. Ja varmaan tuun käyttämään ensi Fifassa kanssa. Sitten mennään tähän top 10 ja tätä mä otan innolla. Täältä tulee just Messit, Suoresit, Neymarit, Ronaldot, niin täältä mua etenkin kiinnostaa se, että miten menee Messin ja Ronaldon ratingit. Siellä 10 on Gonçalo Higuain, 90 tasoinen. Mun mielestä tää on vähän liian korkea. Higuain on toki Serie A:ssa hyvä. Higuain oli Monacoa vastaan Champerissa hyvä, mutta niissä isoissa peleissä Higuain on aina ihan kuraa. Niissä isoimmissa peleissä. Mä en hyväksy tätä reitinkiä ennen kuin niinku Higuain alkaa myös pelaamaan hyvin maajoukkueessa. Siellä on 9 Toni Kroos, 90 tasonen, ehdottomasti ansaittu, mutta kuten sanottu, myös Modricin pitäisi olla 90 tasonen. Ja mä en tiedä mistä IE repeat on 50 pace, kyllä. Siis ei Kroos ole mikään maailman nopein pelaaja, se on totta. Et joo, mun mielestä Kroos on vähän nopeampi kuin 50 pace. Sitten siellä 8 Eden Hazard, 90 tasonen. Viime kaudella Fifassahan Hazard oli 88 Fifan alussa, sai sitten upgradein 89, jos nyt en ihan väärässä ole. Ja nyt kun Chelsea voitti viime kaudella Valioliigan ja Hazard oli jälleen kerran ihan loistava, niin nyt se on sitten taas 90 tasonen. No joo, tää on vähän mielenkiintoista, että Hazard on nyt korkeampi tasonen kuin Bale. Mä en tiedä, kyllä se mun mielestä nää kuuluisi olla ehkä sama reit. Sitten siellä 7 on Sergio Ramos. Ramos on joillain osalla ehdottomasti maailman paras toppari, mut mun mielestä se ei niinku... No joo, mä ehkä itse antaisin 89 reitingin, koska kyllä Ramosilla on paljon myös heikkouksia. Siellä 6 Robert Lewandowski, siellä 6 on Robert Lewandowski, Tomme jo näinkin. Siinä IEN videosta sama Manuel Neuer, 92 tasonen. Noin kaksi korttia on kyllä ihan uskomattoman hyviä, varsinkin toi Neuerin kortti, god damn. Sit siellä 4 on Luis Suarez, 92 tasonen. Todellakin toivon, että Neymar ei ole 93 tasonen, koska se ei olisi ansaittua. Mut joo, 92 tasonen ei ole syytä oikeastaan laskea, eikä ole syytä nostaa. Ihan hyvä, että Suarez on pidetty aika pitkälti samassa, missä se oli. Sitten siellä 3 on Neymar ja sillä on 92 tasainen kortti. Mä en tiedä, tuleekohan toi olemaan kalliimpi vai halvempi tässä Fifassa, kun se ei ole enää La Ligassa. Saa nähdä. Ligue 1 ei ole ehkä ihan yhtä kova liiga, mutta toisaalta kyllä niinku PSG-linkkejä aina on kiva käyttää. Kyllä toi logo vaan surettaa tossa. Siellä 2 Lionel Messi, oh my god. Ei sitten voinut upgradea. Ei minkään näköistä muutosta tossa kortissa näkyisi oleva. Kun miettii, että Messi oli kumminkin niinku yksilöllisesti viime kaudella ehdottomasti maailman paras, niin kyllä se olisi kuulunut nostaa 94. Mä tiedän, että Ronaldo on 94 tai 95. Ne ei todellakaan oo laskenut sitä 93, koska se on kannessa. Ja siellä 1 on Ronaldo. No, se ei ole sentään se 95, mitä mä pelkäsin, että se on 94. Luojan kiitos, mutta toi on vähän mun mielestä Ronaldo ja Messin pitäisi molempien olla 94. Ja ei tos Ronaldon kortista mulla ei ole muuta sanottavaa kuin, että toi dribbling on aivan liian korkea. Mutta joo, tässä nyt oli sitten tää video. Jättäkää tykkäys, jos te piditte, tilatkaa kanava, jos ette vielä ole.
Ja ei mun sitten muuta. Mä otan innolla, että pääsisin jo pian pelaamaan tätä peliä. Joo, se olisi seuraava video. Moi moi!